Come on.
Vamos, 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 v
Sì, sì.
Thank you.
Yeah.
Viime yönä oli aikuinpeleihin, oli sama, mutta sitten tuossa Kälkärin välissä ei tullut, mutta sitten kun mä olin hereillä, niin mä olin suomen, että se oli sitten, niin mä sain heitettyä siihen sitten, että niin mä heitin siihen sitten, että otan tämän peteiden kautta, niin mä sain sen sitten kuitenkin aloittaa. Thank you.
Thank you.
Cool. Parempi on. Onko sä pelaaminen sitäkin? En mä saa pelata. 9 kuukautta suorilta tulee taukoa, niin hyvä. Onko sulla joku oikea lukka? Eturisti sille meni poikki ja toi sivukive repesi. Kierukassakin oli jotain. Oli joulukuun ensimmäinen päivä leikkauksessa. Siitä sitten lähtee ensi talvikaudelle. Niin. Se on tähtäin. Joka vuosi eteenpäin. Joo. Häärisää nyt tästä alusta. Mä nyt tulin kattelemaan ja kuvasin samalla tämän pelin, mutta